Yhten päivän mä vaan kävelin mun peilin eteen, katsoin mun epämuodostuneet jalkoja. Ja mä olin tosi tosi surullinen ennen kuin mä tajusin, että mä voin tehdä kyykkyi. Ton tajumisen jälkeen mä päätin tehdä 1000 kyykkyä yhdessä tunnissa. Pistetään aika päälle ja aloitetaan suoraan. Kuuntele tää naksuminen. Neljä, yhdeksän, 50. Mulla olisi nyt 2 minuuttia 10 sekkaa taukoa, mutta varmaan jatkan minuutin päästä, koska mulla ei restä silleen paljon. Mulla on niin chicken legs, että mulla tästä enemmän kyykkyä. Noin 50. Tässä on roast-battle. Aita ne ottaa. Sä oot niin iso, että sä et mahu ovesta. Koska ovi on liian pieni sun keholle. Sun keho on niin pullea. Ja se sun aivot on niin pienet, et sä et tiedä mitä mä tikas. Koska sä et tiedä mitä on mä tikas. Tällä hetkellä laitamme johtaa, sillä on hullu. Paljon lakko sai. Eikö sekin tehnyt? Joo. Lakkohan on hullu futiksessa. Kato nää. Lakkohan on maaginen pelaaja. Mut kyllä mä oon tähän tyytyväinen. 780. Okei, helposti tehdään toi. Paljon mä tein? 200. Alkaa jo vähän tuntua. 1/6 saa mennä. Are you sure about that? Löysit sä viisuun? En, melkein. Musta tuntuu, että mun puolet ei vielä ole tässä. Nyt me ollaan jo kyykäilty niin kauan, että mennään pikku katkolle. Sun maha on niin pieni, lienee niin, että siellä kasvaa vain yksi sieni. Okei. Mut se sieni, se on isompi, se on sun koko mieli. Au! Ja äijän lempiaine on äidin kieli. Tuo ei ole totta. Sinä puhut kuin Jos ennen kesää me saadaan 1000 tilaajaa, eli 1000. 1000 on mahukas luku. Meidän pitää saada 1000 tilaajaa. Mä teen meidän merchin. Limited edition merch, koska rahat loppuu. Joo, nyt mä oon vähän jäljessä. Sun aivot on pelkkää soraa. Joo, mä joran, jota aivot on pelkkää.
Tehdään ihan siis saman. Siirrymme takaisin videon parin täältä katkolta. Mä ajattelin tehdä silleen, tästä ei tule liian tylsää. Niin meillä on nyt 16 minuutin jäljen. Mulla on 100 vielä, niin mä saan 900. Niin mä ajattelin tehdä sit, kun mulla on 900, niin mä odotan siihen, että on 3 minuuttia jäljellä. Ja sit kun on 3 minuuttia jäljellä, niin tehdään 100 kyykkyä putkeen. Katsotaan, pystyykö me tehdä 100 kyykkyä. Kuten tuossa näkyy. Kykejä. Valmentaja on täällä. Kykejä ykä. Mitä? Ykä on mieltä kykejän ykätekniikasta. Mun tekniikka. Kykejän tekniikasta. Hänen tekniikkansa on aivan loistava. Tää tästä tulee oikeesti. Mä en tiedä, onks tää edes mahdollista kuulla ainakaan. Joten mä en oikeesti tiedä, onks tää mahdollista. Joten kannattaa katsoa, niin saatte selville. Mä haluan kyllä pelottaa, mutta... Mä oon tehnyt niin paljon tyhmiä asioita mun kanavalle, että mä en hauskoja tehdä. Ihan nopea ennen kuin me päästään näiden viimeisten kyykkyjen pariin, niin mä huomasin, että 85% ihmisistä, jotka katsoo tätä videoa tällä hetkellä, ei ole tilannut mun kanavaa. Joten tilatkaa ja jatketaan videoa. Toka! Kyykkäleikkä! Tässä tulee hälyttömän tehokka. 50,5. Oh, 30. Oh, tää alkaa tuntua niin paljon. Ennen kuin sä lähdet, mä haluan nopea muistuttaa sinua, että katso seuraavaksi tämä video, koska tässä me käveltiin 2,5 maratonia putkeen.